Paavo Väyrynen, te luennoitte juuri eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentinvaalit luentosarjassa. Myös tässä luennossa esittelitte yhtä kirjaanne, ja haluaisinkin nyt kysyä teiltä, että mikä on kaikista kirjoittamistanne kirjoista ajankohtaisin juuri nyt ja miksi? Se on Suomen linja 2017. Siinä on historian valossa esitetty Suomen tulevaisuuteen jopa 50 vuoden päähän ulottuvia ajatuksia. Ja siinä on myöskin aivan tuoretta tietoa Sauli Niinistön politiikasta ja hänen ja minun keskinäisestä yhteydenpidosta. Kiitos, Paavo Väyrynen.